meillä on nyt täällä tettiläinen ja mulla on tettiläiselle yllätys. No, terve Lari. No, terve Kalle. Miten sun mennyt tettiviikko? No, ihan hyvin. Mulla on nyt yllätys sulle. Minkälainen? Veikkaatko? No, emme uskalla veikata mitään. Se on semmonen kuin ostosralli. Jaa. Sulla on minuutti aikaa. Joo. Siis saat kerätä kaupasta mitä vaan, kunhan ei ole ikärajatuotteita. Joo. Ja siis saat ottaa yhden tuotteen vaan niinku yhtä laatua. Okei. Ja muuten ei ole mitään. Me otan aikaa. Joo. Ja sitten kun toi minuutti tulee täyteen, niin me sanoo aika. Okei. Ja se aloitetaan tuolta eteestä. Okei. Ja ajanotto alkaa heti siitä, kun se on ylität kynnyksen. Noniin. Noniin, mennään eteessä. Kauheapa siitti. Aika, siellä saat korni täyteen. Ja mennään nyt tohon kassalle, niin katsotaan. Neljä 3 5 oli sen ostoskorja. No, ihan jees. Ajattelin, että olisin saanut enemmän kauheat paineet tulee kuin minuutti aikaa. Mie mietin, että miten sen menet hakemaan, mutta se oli kaksi tahtia öljyä, niin mä ajattelin, että sä otat niitä pienkonepensaa, mutta et ottanut. No niin, se olisi viikon tetti takana ja miltä on tuntunut? No, ihan kiva ollut. Oot päässyt työskentelemään erilaisissa työtehtävissä täällä kaupalla, niin mitä sä oot päässyt tekemään? Hyllytellyt ja siivoillut ja järjestellyt hyllyjä ja päässyt auttamaan asiakkaita. No niin. No voisiko tää olla tää kaupa-ala semmonen, missä näkisit itse tulevaisuudessa töissä? Mahdollisesti. Ei ole mikään pois suljettu vaihtoehto täällä. No niin, sehän on hienoa. Ei muuta kuin päästetään Lari Herkkokassin kanssa sitten viikonlopun viettoon. No niin, kiitos.